Tänään otan mun iTalki-opiskelijan kauppakeskukseen ja testaan hänen suomen kielen taitoa oikeissa tilanteissa. Tämä video on toteutettu yhteistyössä iTalkin kanssa, jossa voi opiskella suomea yksityistunneilla natiivien puhujien kanssa. Moi! Moi! Kuka sä oot? Mä oon Rafael. Tervetuloa mun kanavalle. Mitä Kiitos. me tehdään tänään? Me voidaan tekemään harjoitus. Kyllä, harjoituksia. Ah, Joo, eli mä oon tehnyt sulle pari tehtävää, okay. jossa mä testaan sun suomen kielen taitoja täällä kauppakeskuksessa. Okay. Me istutaan nyt tämmöisessä puhelinkopissa, mutta kohta mennään tonne ulos. Mutta ennen sitä, kerrotko, missä me alun perin tutustuttiin? Se oli Italkissa, Kyllä. kun mä tarvitsin opiskelemaan tai tekemään mun preparaatio ykikoetta. Kyllä. Eli me tavattiin iTalkissa Jup. ja sä harjoittelit sun ykitestiä varten. Joo, ja ykitesti kysyy, paljon kysymys on ykitestissä voi kysyä jotain kauppasexussa tai apteekissa. Joo, Kysymys voi olla, että ostaa jotain tai tässä tarvitsee ottaa jotain kauppakyseessä. Sitten joo, tämä on normaalisen kysymys ykitesti. totta. Eli tämän tyyppisiä kysymyksiä voi myös tulla ykitestissä. Mutta tämä ei ole ykitesti onneksi. Joo. Tämä on vaan hauska pieni. Joo, se on Testi. helpompaa kuin testi. Paljon Joo, helpompi, joo, kyllä. Joo. Mutta joo, me tavattiin iTalkissa. Sä otit tunteja noin kerran viikossa siihen aikaan kyllä. Joo. Ja me harjoiteltiin keskustelua ja kirjoittamista. Kirjoittamista paljon. Joo, kirjoittamista. paljon kirjoittamista. Nykyään oot läpäissyt ykitestin, niin nytten tehdään enemmän käytännön harjoituksia, eli tämmöisiä oikeassa elämässä puhumista. Mitä se on oikeassa puhumaan? Ei tekstiä, ei suomen mestari puhumisen. Mutta oikeata suomea. Joo. Okei. Mutta kerrotko vielä lyhyesti, miksi aloit käyttää iTalkia? Mun mielestä Italki on se on halpa. Se oli tosi kallis. Ja myös siellä aikaa mä haluaisin tekemään mun oma tekstiä. Koeta on mun oma mielipide osoite. Ja se on tosi vaikea etsiä opettajia. Etsiä opettajia, jotka voisivat tekemään tämä on normaali hinta. Sä teit jopa tunteja, kun olit bussissa, Espanjassa, Joo. vaikka missä. Tai lentokone. Melkein olit lentokoneessa, kyllä. Joo. Niin pystyy ottaa tunteja vaikka missä. Joo, se auttoi paljon, koska mä oon paljon kieleitä joka päivä. Ja se auttaa paljon, koska esimerkiksi jos mä olin paljon töitä toisani, mä voin olla on video niin nopea. Ja Kyllä. Siellä se oli tosi hyvä pointti. Joo, voi ottaa tunteja, milloin sopii sulle. Kyllä. Ja opettajat, Italkissa on tosi kiva opettajat. Ajattelen, että on hyvä opettajat. Okei, opettajien taso on tosi hyvä. Eli hyvä hintalaatusuhde. Joo. Tämä on tosi kiva. Mutta joo, kiitos tästä. Siellähän me tavattiin. Ja nyt annan sulle sun tehtävät. Saat valita. Okei, eli tässä on 6 tehtävää. Oho, nyt malttia. Ja sä saat valita sun ensimmäisen tehtävän tästä. Ole hyvä. Oi!
Punnitse 3 banaania ja kerro mulle niiden hinta. Okei. Okei, näytäpä kameralle. Punnitse 3 banaania ja kerro mulle niiden hinta. Totta kai. Mennään. Banaani on siellä. Jos voidaan. Punnitse 3 banaania. Okei. 3 banaania. Ja kerro mulle niiden hinta. Mutta me tarvitaan numero. Mikä on numero? Sä voit katsoa siitä. Vaan numero. Numero on 162. 162 numero. Ja sitten sä voit katsoa täällä. 22, bananin luomu. Ja sä voit katsoa Okei, täällä. näytä hinta. Hinnat on 1 euro. Wow, tasan euro. Tosi halpa. Okei, mahtavaa. Okei, seuraava. Seuraava tehtävä. Okei. Yksi, kiitos. Okei. Kysy infopisteiltä, missä Stockmann on ja miten navigoit sinne. Okei. Okei, näytäpä kameralle. Hienoa. Lähdetään. Moi. Okei, kiitos. Mitä hän sanoi? Hän sanoi, että se voi olla tosi lähellä siellä, mutta hän ei kertonut, jos se voisi olla vasemmalla tai oikealla. Sinun pitää arvata. Jop. Tosi normaalia, mutta... Pitäisikö Joten sinun että mä katsoa voin- kartasta? Joo, joten että mä voin tekemään, jos en ymmärtänyt, mitä hän sanoi, on kysyä täällä kartassa. Kyllä, no katsotaan Okei. kartasta. Okei. Sitten mä voin painaa kaikki palvelut. Ja sitten mä voin kysyä, katsoa mitä mä tarvitan sitten. Sitten Stockmann on. Sitten nousta kartalla. Okei, kerrotko mihin pitää mennä? Me tarvitaan edelleen ja sitten vasemmalle. Kyllä, seuraan sinua. Okei. Mennään. No siinä se on. Joo. Löydettiin, tai sinä löysit perille. Se voi katsoa, että Stockmann on 2 kertaa. Totta. Okei, valitse sun seuraava tehtävä. Okei. Kerro mulle, miten pääsen lähimpään vessaan. Kerro mulle, miten pääsen lähimpään vessaan. Missä on lähin vessa? Okei, koska en mä tiedä, missä lähimpää vessa on. Mä voin katsoa seuraava kertaa. Kerro. Okei, käydään katsomassa kartasta. Kartasta, joo. Okei, tosi helppo. Tämä on vessa. Ja sitten... Missä painoit ole tässä. Ja tämä kertoo, että se on tosi lähellä. On toisen kerroksen. Okei, eli tästä ylös ja vasemmalle, eikö niin? Jop. Mennään. Toivottavasti on helppo.
oli helppo. Hyvä, se oli helppo. Tuolla se on. Joo, sä voi katsoa, että vesa on vasemmalla. Hyvä. Okei, 3 jäljellä. Okei. Minkä valitset? Mä voin valitse. Oi, ootko varma? Tila kahvilasta haluamasi tuote suomeksi. Okei. Okei, mutta me ei käydä kahvilassa. Miksi ei? Jätetään se viimeiseksi. Okei. Sitten voi ottaa. Etsi kultti, jossa on aukioloajat ja käännä kultti mulle. Okei. Onko helppo vai vaikea? Se voisi olla kävijöiden, mutta joo. Okei. Ymmärrätkö Et saa... tehtävän? Joo, mutta en mä tiedä missä kultti. Täällä on paljon kylttejä. Nyt silmät auki ja katso ympärille. Eikä... Just. On sama kultti, että... Tämä on kyltti, mutta minkälainen kyltti se on? Tämä on tämä alennus. Kyllä. Mutta luetko tehtävän uudelleen? Etsi kultti, jossa on auki. Me tarvitsemme katsoa autoaulujat. Okei. Hetkinen. Täällä on paljon jotka haluaisivat auttaa. Mutta joo, sä voit katsoa sama, että aukioloajat on täällä. Kyllä. On auki on kello 9. Viimeinen tehtävä. Kysy missä kaupan sovituskopi on. Hyvä. Tuossa kassan vierestä. Tuolta, joo. Kiitos, paljon kiitoksia. Näkyykö se ole lähellä kassasta? Sä voi katsoa siellä. Sovituskopi. Ja sitten nyt me voidaan tilaa kahvilasta. Tuote suomeksi. Joo. Viimeinen tehtävä on tilaa kahvilasta haluamasi tuote suomeksi. Joo. Tilaa. Täällä Prismassa heillä on tämä alennus, joka on tosi kiva. On kahvi ja päivänpula ja se on 3 euroa. Tämä on mun paras tuote ja haluaisin ottaa kun käyn täällä Prismassa. Okei. Tää on sun lemppari. Okei, mennään tilaamaan. Normaali saa ottaa ensimmäiset leivos. Sä voi katsoa, että täällä on päivänpula. Kahvi. Mutta S-etukortilla. Niin pitää olla S-etukortti. Joo, Niin. totta kai. Joo. Tässä on tosi hyvä idea ottaa S-etukortti ja myös tämä K-Marketissa Plussakortti. Plussakortti. Vaihtuuko pulla vai onko se aina sama? Ei ole sama. Joka vai- päivä se muuttuu. Okei. Joo. Se voi olla, että huomenna esimerkiksi on tämä pulla. Okei. Ja sitten se voi olla, että se ei ole pulla, mutta eri leivosta. Okei. 2 kahvia päivän pulla. Oliko S-etukorttia? Joo. Eli 5 ja 8. Paljon kiitoksia. Okei, ja miten me saadaan meidän kahvit? Ja teillä on 2 kahvia, tumma ja vaaleapalttua kahvi. Joo. Mun mielestä että tumma on paremmin. Se on mun oma. Joo. Mielenkiintoinen, koska yleensä suomalaiset tykkää vaaleapaahdosta enemmän. Joo. Se on ja myös se on vähän, se on iltapäivässä. Joo. Ja paljon ihmisiä ei halua ottaa kahvia tämä kello, mutta se ei ole ongelma. Mä voin ottaa kahvia, kun se kello on Okei, ihan milloin vaan. Joo. Kahvi sopii sulle.
Nyt kysymys on, mitä Katja on joutunut. Me voidaan kysyä. Joo. Anteeksi? Joo. Onko se ottaa teitä ja ei kahvi? Joo. Ja lisäksi saa teitä ja? Kuumavettä saa tästä. Okei. Okei. Kiitos. Aha. Se toimii. Voisitko ottaa maita sun tettä tai vain tettä? En ehkä ota. Okei. Sä voit ottaa sun... Katsotaan minkälaista teetä täällä on. Aika monta. Vihreänä tettä. Ehkä otan tämän vihreän teen. Hyvä. Kuinka paljon minuuttia me tarvitaan odottaa? Okei. 3 minuuttia. 3 minuuttia. Hyvä. Onnistunut. Onnistuit tilaamaan kahvin, 2 pullaa ja saatiin jopa teetä. Oho. Menikö hyvin? Oliko helppo? Joo ja ei. Ajattelen, että mä olin hermostunut, koska se on katsomaan kamera ja kysyä on jotain, että se oli jotain, että mä tekemään joka päivä. Mutta joo, se oli hauska. Se oli hauska. Joo, no onnistuit kaikissa tehtävissä, niin onneksi olkoon. Joo. Ja opiskelemaan suomea toimi. Sä voit katsoa netissä italkissa kursseja, mutta aikas. Ja joo. Mites tykkäsitte tästä videosta? Olisiko teillä muita tehtäviä, joita voitaisiin toteuttaa tulevissa videoissa? On ollut tosi kiva nähdä, miten paljon varmuutta mun opiskelija on saanut tässä vuosien varrella. Kaikki nämä tilanteet, jotka käytiin läpi tehtävien kautta, on asioita, joita voi harjoitella myös iTalki-tunneilla. Siellä tämän kaltaisia tilanteita voi harjoitella omalla tasolla ja omaan tahtiin. Jos itse haluat kokeilla tämmöistä, niin linkki löytyy tuolta alhaalta. Jos et ole aikaisemmin kokeillut iTalkia, voit käyttää mun koodia ja sillä saa 5 euron alennuksen ensimmäisestä tunnista. Klikatkaa tuota linkkiä tuolla alhaalla, niin löydätte paljon lisää infoa näistä iTalki-tunneista, jossa minäkin opetan.